No niin, morjesta! Se on Teri täällä näin ja tervetuloa Super Smash Brosin pariin. Eiköhän mennä nytten meikäläisen lempihahmo eli Toon Link. Ja me hei viime jaksossa pelattiin Pikachulla. Pikachulla pelattiin vitosvaikeustasolla Classic Mode läpi ja nyt jos taas tänään ottaa vähän niinku vähän vaikeampi vaikeusaste. Katsotaan. Can I feel it? Katotaas. Elikkä Pikachu on vetänyt vitosella. Heating up. Uskaltaisko mennä... 5.5. Otetaan extra spicy. I can feel it. I can feel it. Katsotaan, ketä vastaan päästään. Oi, Mega Man Drive. Itse asiassa käydä hakkaan Zelda. Saadaan varmaan tosta vähän porukkaa pois tosta Mega Manin kohdalta. Versus Zelda. Vitsi, mulla on peliäänet kovalla. Oi, nyt tulee kyllä hyvät vissiin noi... Hyvät... palkinnot voita. Oi, ja hyvä mappi. Vittu, mitä heti kävi kilmukku. Tule tänne. Oliks toisen protektivit? Vittu, sulla oli hieno protekti. Oo, nyt tulee nää miakat. Tule tänne. Oii, tulee Pokemoni. Bam, bitch! Oh, no niin hyvät nää... musiikit. Mitä, meistä tuli ihan... metallisi. No, tule tänne. Mitä toi Zelda tekee? Wup! Nyt silläkin mulla jota. Tuu tänne taistelemaan tänne keskelle. Täällä on paljon mukavampaa. No. Oliks se siinä? Oli siinä. You kidding me, Zelda? You know maths to me. Ui, me saatiin kokoa. Kokoa. Mikä tää Ice Kirby? Ai, sitä ei pystynyt kattoo lämmössä. Mä olin vähän zoomailassa. Pam! Nyt mennään hakkaan se Mega Man, niin tossa ei niin paljon porukkaa. Onkohan tää Team Battle? Ei oo. Free for all ilmeisesti. And Ganondorf and Pit! Bullet Bill! Mikä mappi siinä oli, mä oon huomannut katto. Oi, tää on pieni. Huijuijuiju. Oh, olis tullut kaikki sen keskelle, niin olis kaikki saanut pyörähdys. Saatana, kuolkaa. Mega Man on kyllä paha. Itse en tykkä siitä halus tyttää. Se on semmonen special attackeri, että huhhuh. Nyt meni tiilät niin paskaksi. Oi, Donkey Kong, mitä? Ehkä opitaan tähtäämään tai jotain. Bam! No, tulee Donkey Kong tänne. Mitä? Mä luulin, että mä tipuun. Ui, Mega Man on pelottava. Sinne meni Ganondorf. Samalla lailla kuin Wind Wakerissa tuli Master Swordista. Kuole. Master Swordista tuli suoraan Hedu. Vittu osu! Noi! Nice! Team Rocket is blasting off again! Mitä tapahtuu? Oi vittu! Otin taas hienoja types! Hienoja droppuja. Bam! Mega Mankin lähti menee. Mikäs sitten? Onks tää free for all vai? Katsotaan, no sehän selvii, kun mennään siihen. Mitä mä jään tohon arvuuttelemaan, kun pitäis
mennä peliin. Free for all tää. Greninja. Rosalina and Luma and Yoshi. Vitsi, mä en kyllä tykkää tosta Rosalinasta yhtä. Mä en osaa itestä käyttää yhtä ja sitten kun joku pelaa sillä, niin mä otan siltä niin turpa. Oi. No! Ei, mitä mä luulen, mä tipun laava. Oi, mä iskin niitä kaikki. Kyllä tän... Ahaa, se lähti jäänsä. Hui! Mitä? Taas mä tipuin. En tippunutkaan. Hui. Varmaan. Jousi jäi kaikista vaikea. Oi. Tule tänne. Vittu. Voisko tuo naama? Noin, nyt se häippäsi. Kuole! Mitä tapahtuu? Tipu laavaa, please. Game! Jääks mä onkin nakkisuojaa? Mitä ihmettä? Jousi on paha, kun se on aika nopea hahmo. Nopea hahmo mun mielestä ainakin. Bam! Sinne meni. Tuo Pikachu näyttää kyllä niin laiskalta, tekis mieli mennä vähän hakkaan sitä. Mennään hakkaan Pikachuun. Se ottaa vaan rennasti tuolla. Pikachu! Ui, ja yksi troopi saadaan hakattua. Toon Link, Hylian Shield. Terve! Ota näitä nuolia! Tule tänne! Miakasta. No. Bam! Mitä vittua? Pikachu! Take this! Ei. Ui, pokepallo, et ota niitä. Fletchling! Miten tästä pieni... Mitä se veti thunderi? Ei kuollutkaan. Mä luulen, että niistä kuolla. Voisitko sä nyt kuolla? Pikachu! Ei vittu. No niin, lähtee se Fletchling. Fletchlingi lähtee. Menee. Tule tänne. Mitä? Miksi sä sait tommosen? Psiin! Se lähti ku munakokkeli. Eikö mikä? Oh. Vittu, se saa aina noit vitu apulaisia. Pysy hetki paikallasi. Voi hemmetti oikeesti. Oi, mitä? Okei, kumpi voitti? Minä ilmeisesti, mulla jäi prosentit tohon. Kyllä. Tuo oli ihan bullsitti, se väisti koko ajan. Samperi sentä, ui, siellä on varjoja. Varjoja, mikä toi on? Onko toi Valuigi? Eihän Valuigi ole tässä pelissä, ei. Mikä ihmeessä oli se yksi? Falco, joo. Shulk ilman paita. He is really feeling it. Kirby copy abilities. Toi tosiaan hämäs toi Faluxilla, niin noi... Niinku... Tommoset violetit vaatteet. Samanlaiset kuin Valuigilla. Drugstore, missä mä oon? Tuolla. Ei, mitä? Edäs nyt Linkki se pyörän. No. Voi jumalauta. Miten mä ottan näin paljon damakeja? Joo, se tuli tähkä. Kuoles nyt. Ei. Karku. Oho. Danger is coming. Oho. Vittu. Noi, nyt ollaan varjo kaksiste. Eikö Falco? No. Tule tänne. No
Noin. Sinne meni. Game. Ui, me saatiin miille jotain haattu noita asusteet. Nice juttu, very nice. Nyt tuleeko Mii-fighting-team kyllä. Mii-fighting-team. Damn. Bam, sit 130, noin. Se on nätti. Ready, go! No, tulkas kaikki tähän lähelle, niin vedetään tonne. Ui, hän pistää vasta. Oi! Vittu, siitä lähti vaan kuin 5 kerralla. Vedetään uudesta. Oho! No, antakaa mun tehdä uudestaan se. Ei saa lyödä. Noi, kiitos. Oho. No, nyt ne lähtee. Mikäs tää on tää huutomerkki? Oho. Ei, älkää lyökö. Ei saa lyödä. Bam! Paljon teit tulee? Ne vaan koko ajan tulee takaisin, lyö vaan niitä ilmassa, niinku kopitteli jotain tossa. Ei vitsi, nyt tulee se ihan joku sikavaikee Master Hand. Tää on niinku joku ihan mahota. And crazy. Mun mielestä se muuttuu jotenkin semmoseks mustaks. En mä varma tuleeks tässä, mutta pitääkö olla vielä lisää vaikeusastetta. En tiedä yhtään. 303 HP. Damn. Nyt mä kaipaa tuota Pikachun. Mikä tää? Hui. Oh, protektan. Noi. Ei vittu, se meni huti. Oh, I can feel it. Oh. Ei vitun laser. Ei, mä en pysty tekemään ei. Se ei halunnut hypätä. I'm God mode. Voi jumalauta. Tuolla löytyy, kun se ei tehnyt sitä hyppyä. 5.5 kelpaa. Muuten mä aloitan alusta. Jos tää 5.5 ei menny. Sitten. No nyt mulla on 291 HP. You can do it, Link. Oho! Näitä luunapi. Kuole. Oi, mitä? Se meni jo siinä. Ai niin, nyt tulee tää ihan vittu mahdollista. Joo, tässä on tää. Tää on 3DS-versiossa. Tää on tää varmaan jossain muissakin versioissa, mutta ainakin 3DS-versiossa tää on. Tässä ei enää HP:tä ollenkaan, ihan vitu paha. Ui vittu. Mitä se tekee? Ohohohohoho. Mitä tapahtuu? Äiti. Hyiop. Okei. Okay. Voisitko se näyttää sun HP:stä? Okei. Mennä se tippuu. Ei mitään hätää. Eiku 119 tossa. 127. Noin, mitä tapahtuu? Muuttaako se muotoa? Muuttaa. Shadow Link! Go boy! Mene pois! Ohohohoi! Damn! Tuu tänne! No, miten se ei osunut tosta? Otas! Ei osunut. Mitä vittua? Oho!
Pois! Pois! No! Se oli siinä. Ei. Jatkuu. Hyi helvet, ihan musta. Mikä vittu tää? Pois! Mitä? Link and feel it. Päästisimme läpi. Päästi, 5.5 päästiin läpi ja siinä tuli toinen. Elikkä ensi kerralla sitten yritetään puristaa se kutonen sieltä, niin. Mennään hakkaan lopputekstit vielä. Voidaan se ensi jaksossa pelaakaan jollain Zelda-peliaiheisella hahmolla. Toon Link. Vittu kun toi Toon Link amiibo tulee ensi vuonna kauppoihin, niin jumalauta mä meen hakemaan se heti. Tai voisin jo ennakkotilaa sen. Saa varmasti. Moi. Tosiaan mä vähän nyt unlokannut hahmoa. Mulla on nyt ainakin Dr. Mario avattuna. Mulla ei Duck Huntia vielä. Siihen on niinku... Se pystyy onko 100 matsia pelaan Smashia. Tai sitten tota... Joku tosi vaikea siihen oli joku. Niinku ihan mahalta. En muista mikä se juttu oli. Tosi vaikea unlokkaa. Noin tekihän se pyörä slikki. Hetsikö se voi alas tulles tota... Miks tää tekee koko ajan tätä itestä? No nyt se ei tee enää sitä. Onko mulla joku itemi äsken? Voisko se kuva sarja tulla vähän alemmas? Ah niinku mulla on toi ilmapallo tai joku käytös. Joo. Ihme kun se hyppii tolla oudosti. Oh. Sininen Toon Link. Vähän ois piistu. Wind Wakeris ois saanut tommoinen. Olisin ollut tyytyväinen. Osuus nyt niihin viimeisiin paloihin. Ei. No, ei. Mitä miksei se on nyt se on? Pieni palanen jäi. Oon. Bam, bam. Toi nurkka pitäis saada vielä. Hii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 
No ei oo tosissaan. Piting! 99% saati. Bam! Piti vetää taunti tohon vielä loppuun. Vedetään vielä. Ai. Kyllä. Tuun Link on kyllä paras. Hei, tuleeko se, mikä hahmo? Ei vissi. Tulee vaan Tuun Linkin hieno video. Ai, tulee sieltä. Mr. Game vai mikä tää? Oh my god. Vittu, nää musiikit on kyllä. Bam! Mitä? Toi ihan hullu jätkä. Oh. Tyt. Miksi mä en pysty äsken liikkumaan? Mitä vittua? Hän toi pystyy osuu. Täh? Nää menee vaan hutin tästä. Mitä? Mitä helvettiä? Toi on code mode toi jätkä. Mitä? Mitä tapahtuu? Aa, no tossa on jotain vittu poliiseja, mitkä... Oh, vittu, tee se pyöräys. En mä tätä enää voi voittaa. Onpas vehmäinen kenttä oikeesti. Nyt siihen osuu no. Kuole, saatana. Mitenkö vitun järki tässä?
Ei tossa ollut mitään jälkeä. Toi oli jotain coast-typeä. Siihen ei tehonnu normaali. Normaali hyökkäyks. Master Hand, got it. On kyllä myöhemmin unlockkaa ton Mr. Game. Ei kyllä haittaa yhtään, vaikka hävisi. Nice kuva. Tuleeko vielä mitään muuta? Samurai Armor Acquired. Neon Suit Acquired. En halua nyt kuunnella mitään. Choose your fighter. Tosiaan meikälä oli Teri ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes! Settle it in Smash!